Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on keskusteltu ja minultakin kysytty näitä lähi tapahtumia ja niitä asioita, mikä liittyy lähi ja miksi Israel tekee näin ja miksi ka Kaasassa, äh, miksi siellä hyökättiin ja kaikkea sellaista. Totuus on se, että lähi on ollut paikka, jossa on aina sodittu, jossa on aina väkivallalla pyritty ratkaisemaan kysymyksiä. Ja ainut rauhantila, mitä lähimmässä on yleensä saavutettu, on se, että on jollakin niin paljon voimaa, että se pystyy torjumaan toisen ja muodostamaan sellaisen koston uhkan, että toinen sitten antaa periksi, ei uskalla toimia. Jos Israel ei olisi lyönyt näitä arabijoukkoja ja näitä arabimaita, jo moneen otteeseen, niin tuskinpa Israelin valtiota oli enää edes olemassa. Ja toisaalta, kun Israel on niin tehnyt, niin se pelko, että jos nämä arabivaltiot, siellähän on ollut aika rauhallista Israelin ympärillä, lähinnä Libanonista, on Hispolla tehnyt iskuja, koska Libanonin oma armeija ei pysty niitä estämään. Ja sitten toisekseen, niin Syyriasta voi tulla jotain aina silloin tällöin. Ja, mutta Jordania ja Egypti on aika rauhallisia rajoja Israelin suhteen. Mutta se kaikki perustuu sille pelolle, että Israel iskee takaisin. Niin julmaa kuin se onkin, niin se on kuitenkin tosiasia. Ja sitten jos sitä tosiasia yrittää kiistää tai ikään kuin jättää sen huomioimatta, niin silloin ei ole realistisessa todellisuudessa mukana, mikä siellä lähi on. Siellä on se tilanne, että Israelin valtion selän takana on välimeri. Ja Israelin valtio on 70 kilometriä, taitaa olla kapeimmalta kohdaltaan. Ja siellä on vielä sellainen kohta, että silloin saadaan pohjois- ja etelä- ja keskiosa erotettua toisistaan, jotenka Israelilla ei ole mahdollisuutta mihinkään tällaiseen, sanotaanko, lepsuun toimintaan, koska nämä terrorijärjestöt, niin ne eivät anna periksi. Ja tuota, se on ollut kuitenkin niin, että Israel on saanut tämän terroriiskujen sarjan aika hyvin estettyä. Samoin sinne on rakennettu tätä muuria, joka ei tietysti ole kaikilta kohden yhtä mahtava, kun sitä on aina välillä kuvattu. Mutta se on toiminut, että terrori on tullut yllättävän vähän, mutta niitä on tullut. Eli koko tämä vyyhti, että mitä esimerkiksi oliko järkevää, että Israel niin nopeasti lähti hyökkäämään sinne Kaasan suuntaan, niin se oli Israelin armeijan johdon tulkinta. Siinä on tietysti kostokin mukana, mutta eihän sille armeijalle mitään hyötyä tappaa niitä tuota, kaasalaisia siviilejä. Tuskin, kuskin se on nyt mikään tavoite, ei varmastikaan ole. Siis nämä on kuitenkin nämä Israelin armeijan johto, ihan asiallisia ihmisiä ja he tietää, että siitä tulee hirveän huonoa mainosta, jos näitä siviilejä kuolee, jotenka he kyllä yrittävät välttää sitä. Mutta tilannehan on se, että Hamasilla on valtavat tunneliverkostot siellä Gaasassa. He pystyvät, heillä on asevarastoja siellä sun täällä. He pystyvät liikkumaan ja siirtämään tarpeasti tulla niitä asevarastoja siellä tunnelijärjestelmistä ja tehdä sieltä iskuja äh, sitten Israeliin, rakettiiskuja ja muita, ja samoin iskuja Israelin joukkoja vastaan. Ja Israel on todella ollut huolissaan siitä, että miten, minkälaiset tappiot, kaikki ennusti, että siitä tulee aivan mahdottomat tappiot, jos Israel menee, muistatteko, Kaasaan. Siis odotettiin, että, että se ei ole enää tuhansissa, vaan voi tulla kymmeniä tuhansia Israelille. että, Israel pysty siis kerta kaikkiaan tuommoisessa tiheässä kaasassa, joka on maailman tiheiten asuttu alue, niin ei siellä voi operoida, niin kaikki Anto sanoi. Että Hamasilla on niin paljon piilopaikkoja, että ne iskee sieltä yllättäen Israel-sotilaat. Nyt kuitenkin Israel-sotilaita on kuollut hämmästyttävän vähän, ja Israel on onnistunut siellä tekemään näitä operaatioita. Jotkut on herättänyt erityisesti ärtymystä, eli Israelinkin väittää, että sen tiedustelu, jota, jota todistajääniestoakin on näytetty, niin on todennut, että hamas käyttää, no se on yleisestikin muidenkin maiden tiedustelut sanoo, että hamas käyttää ihmiskilpiä. Siellä ylelläkin tuli tällainen ohjelma, jossa hyvin tarkkaan annettiin selvitystä, että miten se hamas siellä toimii. Mutta kaiken sen hirveän hamasin toiminnan keskellä on tietysti se, että miten se hamas tai yleensä väkivalta siellä Kaasassa saataisiin loppumaan se ei nyt, Israel on surmannut ilmeisesti 10 tuhatta äh, tämmöistä Hamas-terroristia, äh, mitä Israel sanoo terroristia, Hamas tietysti sanoo, että ne on vapaustaistelijoita, mutta ei ne, ne, toiminta nyt kovin vapaustaistelijoilta vaikuttanut, kun ne sinne Israeli hyökkäsi. Mutta joka tapauksessa niin me ymmärrämme, että, että jos siellä on äm, tuota, valtava väestö ja nyt siellä on näitä iskuja tehty, niin entistä enemmän ne on vihamielisiä Israelia kohtaan. Ja toisin sanoen on hyvin helppo värvätä niistä nuorista ja muista uusia taistelijoita. Eli helposti 10 000 korjataan tuota, uudella vaikka sadalla tuhannella. Eli se, aivan niin kuin Israelin entinen puolustusvallan komentaja eläkkeellä oleva sanoi, että siis se perusongelma on se, että ei sotilaallisesti, ei ole vaikea ratkaista tätä Hamas-kysymystä ja ylipäänsä tätä tämmöistä Israelin vastaista toimintaa, terrorismiin taipumista toimintaan, varsinkin kun siis on tilanne, jossa tänne Kaasaan on tuotu humanitaarista avustusta hyvällä tarkoituksella niin Amerikasta kuin muualtakin, valtavia summia, ja nyt on paljastunut, että ne on käytetty melkoinen osa aseisiin ja näiden valtavan tunneliverkoston rakentamiseen. Eli jos se tunneliverkosto nyt tuhotaan, niin mikään ei takaa, etteikö siellä ruveta taas uusia tunneliverkostoja rakentamaan. Ja lisäksi Iran esimerkiksi ja Hispolla on kovin halukkaita tukemaan kaikenlaista tämmöistä terrorismiin tai Israelille vahinkoa tuottavaa toimintaa. Nyt siitä on sitten käyty keskustelua, että miten, mitä, siis se oleellinen asia on se, että Israel tuskin pystyy, siis se on tehnyt tehokkaata, tehokasta operaatiota, se on mennyt jo näin kauan. Ja vaikka Israelista jatkaisi, niin kuin on puhunut vuosia, niin on vaikea saada sellaista täyttä tulosta, että, että tosiaan kaikki Hamasin taistelijat tulisi surmatuksi, koska ö, siellä väestössä on paljon, jotka sitten ei esiinny, esiintyy tavallisina kansalaisina, ja sopivan tilaisuuden tullen ovat varmiit liittymään Hamasin taistelijoihin. Tämä ei ole mitenkään yksinkertainen asia. Ja sitä on nyt sitten mietitty, että Ensinnäkin realiteetit tässä hommassa on se, että vaikka Israel on tehokkaasti aseistautunut, sillä on erittäin tehokas reserviarmeija. Jos vertaa Suomeenkin, niin on, on kyllä aikamoiset enemmän määrät näitä kertausharjoitusvuosia tai siis kuukausiakin joka vuosi ja he, ovat, he taistelevat niin kuin olemassaolostaan. Ja heillä on taistelukokemusta, kun taas suomalaisilla ei juurikaan ole. Ja lisäksi niin, niin, heillä on kuitenkin valtava, sanotaanko, maanpuolustustahto Israelin puolustamiseksi. Ja nyt kuohutti vielä tämä hirveä terroriteko, mikä sinne Israelin tehtiin. Ja se tietysti, kyllä minä olen nähnyt ja te ymmärrätte, että totta kai vihamielisyyttä on juutalaisilla arabeja kohta, arabeilla juutalaisia kohtaan. Ei kai siinä ole, niin se on aina sillä alueella ollut, että siellä on ollut vastakohtaisuuksia ja vihamielisyyttä. Ainut pitää sitä vihamielisyyttä kurissa on, että jompi kumpi on sen verran niin kuin voimakkaampi tai, tai se, että on sellainen vaikutus, että ei kannata lähtee hyökkäämään tai tekemään jotain pahaa toiselle, että siitä seuraa sitten ikäviä rangaistuksia. Israelin taktikkahan on ollut aika, sanotaanko, voimakas, ja sitä voi sanoa aika julmaksikin. Eli toisin sanoen, mutta se on tehonnut. Eli toisin sanoen, jos joku tekee terrori niin esimerkiksi sieltä, No Kaasaan sitä ei ole voitu tehdä, mutta siis Länsirannalla, jossa Israel on kuitenkin valvonta ja semmoinen hallinta päällä. Kaasastahan he luopuivat siitä valvonnasta. Niin sitten Israelin, ne selvittää kuka se terroristi on. Ja sitten seurauksena on, että se terroristin koti panna maan tasalle ja voi olla tuota, vanhempienkin kodit se ei tarkoita, että totta kai ne saa sitten uudet kodit, mutta se on niin kuin varoitus, että ei kannata ryhtyä tämmöiseen terroritekoon. Se on raakaa molemmin puolin. Se, että tosiaan niitä lapsia esimerkiksi heittelee kiviä, että niitä haavoittuu, mutta se on sellainen tilanne, että se jatkuisi loputtomiin, niin Israel yksinkertaisesti tekee niin, että se ampuu kumiluolta ja joskus on ampunut ihan kovillakin. Näitä lapsia, mutta tarkoituksena on vaan haavoittaa ja saada loppumaan se kiven heittäminen ja sellainen. Ja kyllä se tavallaan, niin kuin ne Israelin toimet yleensä on, vaikka ne osi olisi kovinkin julmien, niin ne on tehonneet. Ja vaihtoehto on sitten taas, että nämä, sanotaan terroristiorganisaatiot, lähtisi tekemään koko ajan iskuja Israelia kohti, ja se olisi koko ajan sellaista, jatkuvaa, sanotaanko, verilöylyä. Nämä on vaikeita asioita. Ja jos nyt ajatellaan sitten, että tämä jossain vaiheessa tämä Kaasan sotaoperaatio päättyisi, ajatelkaa nyt itse, jos te tosiaan maailman tiheiten asuttolla alueelle lähtisitte tekemään tämmöistä sotilasoperaatiota, jossa siis on maanalaisia tunneleita ja on näitä hamastaistelijoita ihan tavallisen väestön keskellä, ja vielä näitä ihmiskilpiä, jopa sairaaloissa saattaa olla siellä tämmöisiä salaisia tukikohtia, oli ne mikä tahansa. Niin se, että Israel on näinkin hyvin siitä selvinnyt, on hämmästyttävä. Eihän sitä kukaan osannut uskoa, mutta ei nyt siitä haluta puhua. Eli toisaalta voisi kuvitella, että siellä olisi helposti nyt jo. Tuota, se ei ole tietysti mikään tavoite eikä puolustettavissa asia, vaan sinänsä, että siellä voisi olla 100 000, 200 000 siviiliuhria. Yrittäkääpä itse tehdä tuonne tuommoisia operaatioita. Ja se, että jos sotilaita ammutaan äh, paikasta, jossa on siviilejä he vastaa sinne, niin kyllä siellä siviilejä kuolee vaikka, mutta samalla voi kuolla ja usein kuolee näitä terroristejakin. Mutta se tilanne, niin ymmärtääkseni sitä ei voi niin kuin sotilaallisesti lopullisesti ratkaista, koska vaikka kuinka niitä Hamasin taisteluita tuhottaisiin, niin aina jää sitten siemen ja niiden sukulaisia ja erilaisia, joita voidaan sitten kouluttaa siihen tehtävään. Eli iskevä Israeliin ja se koston kierre ikään kuin koko ajan jatkuu. Se perusongelmahan on Kaasassa, että eihän siellä, Kerta kaikki on mitään työtä, ihmiset on työttömiä, elävät niin kurjuudessa kuin voi olla. Siellä ei niin kuin kaikesta on pula, ainoastaan sitten tietysti nämä hamaasin johtajat elää ylellisyydessä. Hän elää monesti ihan täysin ylellistä elämää jo ihan sen kaasan ulkopuolellakin. Mutta sitten kaasassakin niin heillä yleensä on aika paljon paremmat asemat kuin tavallisilla ihmisillä. Ja he tuskin jaksavat edes välittää, koska he käyvät tämmöistä uskon sotaa. Tai usein unohtuu, että ne eivät ole vain jotain arabeja, joita kohdellaan huonosti tai hyvin, vaan he, heillä on tähän tuota, Egyptin muslimiveljeskuntaa, joka silloin sitten kukistettiin tämän tuota, Egyptin hallinnon toimesta. Sehän oli aika kova, kova juttu. Niin joka tapauksessa niin he ovat muslimiveljeskunnan kannattajia ja he tavoittelevat eivän Kaasan aluetta eikä Israelin aluetta, vaan koko lähi alueen hallinnan tälle muslimiveljeskunnalle. He ovat siis yksi voimakas islamistinen liike. Ja se on paljon niin kuin, heidän tavoitteensa on paljon laajemmat kuin joku Israelin tuhoaminen. Ja heidän uskonsa on siinä, että ihminen, joka tappaa tai tulee tapetuksi jonkun hyvän syyn takia, niin hän pääsee sitten, saa paratiisissa palkintonsa, eikä, eikä siis se koko näkökulma ei ole tämmöinen, sanotaanko, humaani näkökulma ollenkaan, vaan se on kiihkeä uskon, ö, kiho, tuota, kiihkeän uskonnollisen liikkeen näkökulma. Ja sen kitkeminen pois on tosi vaikeaa, koska se on osa sitä heidän uskontoa, koko heidän maailman kuvaansa. Nyt sitten Yhdysvaltain rooli on ollut hyvin sekava ja heikko, kun Biden on vaalivuotta käy ja, ja perinteisesti nämä Juutalaiset is, tuota, Yhdysvalloissa on äänestäneet demokraatteja, koska he huomasivat sen, että siitä on heille valtava etu, koska Nämä juutalaiset ovat yleensä hyvin menestyneitä monella eri alalla ja sitten jotta menestyjä tulee kuuluisaksi, niin kannattaa olla asutuskeskuksissa ja isoissa kaupungeissa ja ne ovat sitten yleensä olleet, varsinkin koko Kalifornia, niin tämän entisen demokraattisen, nykyisen epädemokraattisen puolueen hallussa. Jotenka kun siellä pitää rekisteröityä, tätä moni suomalainen ei ymmärrä, joko demokraatiksi tai republikaaniksi. Voi olla rekisteröimättä, silloin on tavallaan tämmöinen riippumaton äänestäjä, ja nyt täällä Suomessa sekoillaan, että se tarkoittaa, että ne ei niin kuin, ole päättänyt yhtään mitään. Se vaan tarkoittaa, että ne eivät anna sinne nimeänsä, koska nyt, jos sä pyrit johonkin virkaan, vaikka serifiksi tai vaikka poliisiksi tai miksikä tahansa, jossain kaupungissa, niin ne voi katsoa heti, että onko sä rekisteröity ö, demokraatiksi vai republikaaniksi. Ja jos on demokraattien hallitsema alue, niin tuskinpa sinne palkataan ketään republikaania. Se on aika raaka homma. Ja sen takia tämä, ö, missä sinä olet, ö, mihinkä sä oot rekisteröitynyt, niin sehän ei täysin se, sido sitten sitä, että mitä sä lopullisesti äänestät. Mutta kuitenkin se, näin niin kuin moraalisesti sitoo. Ja koska niitä lukuja tarkastellaan, niin sitä ruvetaan heti epäilemään, jos kauhean paljon ää, tuota, de, demokraateiksi rekisteröityneitä äänestääkin sitten republikaania. Mutta joka tapauksessa, niin ja siellä tehdään kaiken maailman työtä, että saadaan tosiaan ää, niitä äänestysjuttuja, mutta siitä me ollaan puuttu aikaisemminkin. Mutta siis ää, tämä tilanne on se, että kun tämä epädemokraattinen puolue, entinen demokraattinen, niin sen ääni saalista melkoinen osa tulee juutalaisilta ja heidän sukulaisiltaan ja ystäville. Ja siinä on melkoinen potti on puuttu, että jopa 20 miljoonaa ääntä saa tämä epädemokraattinen puolue juutalaisilta, heidän lähipiiriltään ja heidän sukulaimonet juutalaiset naimisissa ei juutalaisten kanssa, ja on tämmöisiä sekaavioliittoja ja muita, niin se vaikutuspiiri on joka tapauksessa suuri. Ja ää, tämä epädemokraattinen puolue ja Bidenin hallinto ei voi suututtaa niitä juutalaisia, koska silloin he varmasti häviävät, ei vaaleja nyt, vaan tulevaisuudessakin. Kysymys on niin suuresta joukosta. Se on ihan sama, että republikaanipuolella Trumpi tai kukaan ei voi suunut, suututtaa herätys kristittyjä, joita on 70 miljoonaa Yhdysvalloissa. Noin, niin jos toimii vastoin heidän prioriteettejään, niin voi menettää tuen kokonaan. Ja heillä on niin iso joukko, että he voi muodostaa vaikka kolmannen puolueen. Ja sen takia republikaaneissakin täytyy ottaa huomioon tämän, tämmöisen ryhmän merkitystä ja sitten siellä vielä on tämmöinen muutamia ääri siellä republikaaneissa, niin kuin sitten taas tämä demokraateilla on näitä Volk Council porukkoja, jotka on niin äärimmäisiä kuin ollaan ja voi. Eli toisin sanoen se maa on täysin jakaantunut näiden ääripäiden takia. Mutta esimerkiksi Trump ei ole mikään ääripää. Hän on enemmänkin siellä keskellä. Mutta hän, hänen näkökulmansa on se, että hän vastustaa sitä eliitin valtaa, koska hän on itse ollut oligarki ja näki, miten häikäilemätöntä se toiminta on. Ja hän näki, että Yhdysvallat on häviämässä kohta niin kuin tämän kamppailun Kiinaa ja ää, tätä priksiä ja muita vastaan. Ja hän halusi, että Yhdysvallat säilyisi ää, kuitenkin sellaisena merkittävänä vaikuttajana maailmassa ja että siellä säilyisi peruis amerikkalaisuus ja nämä perusarvot. Ja sen takia hän sitten lähti politiikkaan ja on toiminut siellä. Eli toisin sanoen niin Bidenilla ei oikein varaa ole suututtaa ei näitä juutalaisia, mutta sitten siellä epädemokraattisessa puolueessa, vähän niin kuin Suomessa on vihervasemmistossa paljon maahanmuuttajia ja näitä muslimeita. Niin samoiten siellä on maahanmuuttajia muslimeita, koska Paidenhan on ajanut, ja tämä epädemokraattinen puolue, tämmöistä, että rajat auki, kaikki saa tulla. Ei niin kuin Laiton siirtolaisuus on ollut heille niin kuin tärkeä keino saada kannatusta. Vaikka nämä laittomat siirtolaiset ei heti pysty äänestämään, niin heidän sukulaisensa, jotka asuvat jo Yhdysvalloissa, voivat äänestää. Ja siihen sitten, sen takia ei, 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 politiikassa tehdä mitään sellaista, etteikö sitä harkita aika huolellisesti, koska kysymys on vallan käytöstä. No nyt siis tämä Bidenin hallinto ei ole pystynyt sinne myöskään minkälaisia ratkaisumalleja puuttuu jostain kahden valtion jutusta, miten semmoinenkin voisi toteuttaa, siis missä se kulkisi se valtio jos se olisi nykyisillä rajoilla, niin olisiko Israel hyväksyä millään, että, että, toinen valtio on 70, siinä missä Israelin valtio on 70 kilometriä leveä, niin siinä on heti se toinen valtio. Jos sillä olisi, jos nytkin jo tapahtuu näitä terroriskuja, niin miten Israel sitten koko, koko kontrolloisi sitä ollenkaan ja mi, miten se loppuisi? Silloinhan, tuota, jos on itsenäistä asevoimaa, mitä tahansa, niin sen takiahan Israel ei ole antanut näille palestinsa auktoriteetin alueelle itsenäistä. Nythän nähtiin, kun Israel vetäytyi Kaasasta, niin siitä muodostui tämmöinen tukikohta Israelin vastaiseen taisteluun. Niin ajatelkaa nyt sitten, jos tulisi ihan oikeasti sellainen valtio, joka voisi varsin itsenäisesti toimia, niin Pian siellä olisi ohjuksia ja voisi olla jonakin päivänä ydinohjuksiakin kuljetettaisiin sinne. Ja tilanne on vielä sikäli hankala, että mitä tehtäisiin sille, että siellä on näitä uudisasetuksia, näitä, näitä tuota, juutalaisia siirtokuntia. Niissä on jo aika hirvittävä määrä ihmisiä, siis jossakin vaiheessa oli puoli miljoonaa, taitaa olla jo paljon enemmän. Ja ne ovat siellä keskellä palestinalaisasutusta. Ja nämä ihmiset on vakuuttunut, että heidän paikkansa on siellä ja he eivät suostu minnekään lähtemään. Jos Israelin armeija rupeaa heitä siirtämään, niin he vastustavat lopulta jopa aseen. Ja heillä on aseet oman turvallisuudensa takaamiseksi. Niin se on lähes sisällissota, jos Israel lähtisi niitä siirtokuntia nyt sieltä sitten siirtämään kun itse siirtokuntia on nyt tämäkin hallitus lisännyt entisestä. Se ongelma on siinä, että Israelissa nähdään, että ainut turvallisuustae on se, että juutalaista väestöä on esimerkiksi siellä länsirannalla joka puolella. Niin silloin ei pysty muodostamaan yhtenäistä palestinalaisaluetta, joka voisi sitten yhtenäisesti sotia myöskin Israelia vastaan. Eli ei Israelista ole vaikea löytää ketään, joka tätä kahden valtion ratkaisua tukissa pitäisi sitten olla, mitä sillä sitten tarkoitetaan. No, no semmoista ratkaisua on kyllä jotkut eh, israelaiset esittäneet, että järjestettäisiin sinne Jordaniaan tietty tai Egyptiin. tietty alue palestinalaisille ja saa siinä siirtyä ja muodostaa sen palestinaishallinnon, mutta että se olisi riittävän kaukana Israelista. No eihän... Nykyisin ohjukset me nähdään nämä huttikavilaisetkin ampuu, jos kohta Israelin, joka tapauksessa Israelin osiin, jotain ohjuksia tai troneja lähettää. Ei, ei, se ole niin yksinkertaista, koska tätä, tämä ongelma on siinä, että tämä palestinalaishallinto on perin juurin Israelin vastaista. Ne käytännössä vaikka siis länsirannalla eivät ottaneet niin jyrkkää kantaa, että tunnustavat jotenkin Israelin olemassaolon, mutta kyllähän he kokevat Israelin miehittäjänä. Eihän siinä mitään. Jopa siis Israelissa olevat arabitkin, jos heidän kanssaan keskustelee, niin vaikka he suhtautuvat aika rauhallisesti Israelin, koska siellä asuminen on heille helpompaa kuin näissä arabimaissa, elintaso on paljon korkeampaa ja heillä on hyvä työllisyys, ja pyörittävät rakennus ja muuta tämmöisiä käytännön bisneksiä, arabit melkein kokonaan. Mutta, mutta sitten heidän ajatuksensa ei ole se, että Israelin valtio olisi jotenkin heille niin selvä, että he sitä kannattaisivat. Eivät he kannata Israelin valtiota, vaan kyllä he kannattavat itsenäistä palestinalaisvaltiota, ja heidän niin kuin ajatuksensa on, Pitävän päälle, että he ovat niin laskeneet sen takia pysyvät aika rauhallisena, Israelin arabit, että heidän väestönsä kasvaa valtavalla vauhilla, ja Israelin väestö ei kasva juuri ollenkaan. Ainoastaan nämä ortodoksi juutalaisissa perheissä on iso määrä lapsia, muuten se on vähän samanlaista kuin Suomessakin niin kuin nyt länsimaista on, että hyvin vähän lapsia syntyy niin, ja muslimiperheisiin syntyy aivan hirmuttava määrä lapsia, niin he laskee, että 10-20 vuotta niin he saavat niin merkittävän aseman Israelin parlamentissa, että he voivat jo vaikuttaa ja eräänä päivänä sanella koko sen politiikan. mitä Israel sitten tekee? Eihän se, jos on, kun se on demokraattinen valtio, niin siellä voi demokraattisesti äänestää valtaa vaikka semmoisen hallituksen, jolla on aivan erilainen ideologia. Siis sitähän ne Israelissa pelkää juutalaiset, että tulee siis jossain vaiheessa arabit pystyy vaikuttamaan siihen, että yhdistetään koko se alue. Ja, ja myöskin entiset, jotka on sieltä niin sanotusti karkottuneet, niin sukulaisetkin saa tulla sinne. Ajatelkaa, että tulee semmoinen jättivaltio, joka on sitten näiden arabien hallitsema ja juutalaiset jää vähemmistöksi ja niin poispäin. Semmoista siellä nyt ihan oikeasti ajatellaan ja sen takia Israelin arabit on aika rauhallisia. He laskevat, että aika on heidän puolellaan. Taas juutalaisissa, Libermania, tämmöiset jyrkemmät juutalaiset, näkevät tämän tilanteen uhkaavana ja ovat esittäneet, että nämä Israelinkin arabi pitäisi karkottaa Jordaniaan tai jonnekin muualle ennen kuin ne saa valtaa. Mutta joka tapauksessa tässä tilanteessa tällä hetkellä nämä väkivaltaisuudet ovat sellainen keino taistella siitä valta-asemasta ja tulevaisuudesta. Ja sitten on ajateltu, että jos sitä kahden valtion on mennyt toimivan, niin sitten Israelissa ja tuossa hallituksessa, jossa on siis paljon myöskin uskonnollisia puolueita ja, ja niin sanottua äärioikeista, mitä silloin milloinkin tarkoitetaan. Ei ainakaan juutalaisvastaista äärioikeista. Tämä on aika huvittavaa, että kun Suomessa liitetään äärioikeista, että ne on juutalaisvastaisia. Mutta jos on juutalainen äärioikeistolla, niin ei varmasti ole juutalaisvastainen. Että se osoittaa vain näiden termien käytön niin puutteellisuuden. Mut joka tapauksessa niin siellä on ollut semmoinen ajatus, jota nyt sitten Biden on yrittänyt torjua, että, tuota, niin, että se jäisi niin kuin sillä tavalla, että se jäisi niin kuin jollain lailla Israelin hallintaan ja, tai sitten sellainen malli, että tämä Vata-järjestö, joka kuitenkin tunnustaa Israelin... Tuota, olemassaolon ja jonka johtaja nyt on varmasti sen verran korruptoitunut, että Abbas tekee mitä Israel käskee. Hänhän, hänen sukulaisensa junaili Arabien hirveät raat itselleen, kun ne teki sitä muuria. Arabit rakensi sitä muuria hyvin suurelta osin. Eli korruptiohan sen lähiössä on aina ollut voimakasta. Mutta siinä on se ajatus, että tämä Fatah, se asetettaisiin valtaan siellä mutta se ongelmahan on siinä, että siellähän oli vaalit ja ne meni aika tasaan, pikkuisen taisi olla Hamas niskan päällä, mutta sitten Hamas otti ja tappone tai karkotti nämä Fatahin taistelijat ja sai siellä sitten vallan. Niin miten ihmeessä, jos sinne nyt asetettaisiin Fatahin hallinto, niin miten ne ihmiset nyt ei sitten nousisi kapinaan sitä vastaan, vaikka siis Hamasin Hallinto on ollut korruptoitunut ja ihmiset on tyytymättömiä siihen, mutta miksi ne olisivat sen tyytyväisempiä sitten sen Fatahin hallintoon? Ja mit miten se taattaisi? Ja sitten siihen tulisi se, että ne on pettureita, kun ne toimii Israelin kanssa yhdessä. Eli helppoa sekään tilanne ei ole. Sitten on tässä lähi se suurempi ratkaisumalli, jota Trump ja hänen tämä vävynsä ovat ajaneet. Ja se oli se, että tehtäisiin ihan koko homma uusiksi. Eli toisin sanoen nämä arabimaat, rikkaat arabimaat lahjottasivat isompia varoja, Yhdysvallat osallistuisi siihen jollain lailla, niin että saataisiin nämä palestinalaisalueet, niitä siirrettäisiin ehkä sen verran, että ne ei ole aivan Israelissa kiinni. Eli, mutta, mutta joka tapauksessa, että niihin saataisiin teollisuutta. Tämmöistä turvallisuutta ja nämä arabi, rikkaat arabimaat ja muut, ne olisi niinku tavallaan rauhanturvajoukkoina siinä merkityksessä, että ne takaisi sen, että ne palestinaiset ei hyökkää Israelin alueelle. Ja sitten Israelankaisissa, jos hyökkää, niin se olisi sellainen. Ja sen jälkeen kun elintaso nousi, se ne voisi siellä paremmin, koska ei ne arabivaltiot haluaa niitä palestinalaisia itselleen. Nehän olisi, kun ne on niitä muslimiveljeskuntalaisia ja muuta, niin nehän olisi kapinallisia, niin se olisi niille arabeille, Egyptille, Jordanialle ja muillekin saudi arabia kaikille niin semmoinen mukavampi homma, että ne ei olisi enää kiusaamassa hyviä bisneksiä Israelin kanssa, koska sitä nämä arabimaat haluaisivat tehdä bisnestä Israelin kanssa, haitekissa ja muussa. Ja, ja hyödyntää israelaista teknologiaa ja keksintämme taitoa ja nämä palestiinalaiset tavallaan sitten saisivat olla siellä missä ovat kuitenkin niin, että tosiaan se turvallisuus olisi tarkkaan huolehdittu ja sitten kun elintaso nousisi, niin olisi tekemistä ja työtä, niin nämä äärijärjestöt, niiden merkitys sitten katoaisi. Kyllä tässä mallissa on jotain varmasti kehiteltävää ja silloin, jos Trumpista tulee presidentti, niin varmaan tämä on yksi projekti, mitä hän alkaa vetää. Hän, hän ei nukukaan kuin muutaman tunnin yössä, niin hänellä on aikaa kehitellä. Ja lisäksi nyt hänellä oli se ongelma, että kun hän perusti se, tai aloitti sen hallinnon, ja hän oli vain neljä vuotta aikaa, ja hän ei ollut aikaisemmin ollut politiikassa mukana, Ja hän oli vaikea löytää niitä oikeita henkilöitä oikeille paikoille ja hän pettyi monen kohdalla. Bidenhan on vaihtanut ennätysmäärän tuota, näitä henkilökuntaa ja näin poispäin, mutta, mutta myöskin Trump joutui vaihtamaan. Niin nyt hänellä on katsottuna paljon tarkemmin, ketä mihinkin tehtävään hän nimittää, jotenka siinä on jo sellainenkin etu. Mutta joka tapauksessa niin tässä nyt sitä lähi tilannetta pohdittavaksi. Jos olette viisaampia, niin kertokaa ne vaan se, miten te näitä asioita ratkaisisitte. Ja mitä helppoa ratkaisua ei ole, jos Israel rupeaa näyttämään heikkoutta, niin silloin nämä äärijärjestöt iskee Israelin entistä voimakkaammin, ja silloin Ispolla, Iranit, kaikki. Eli sitten siellä vasta lähidässä melkoinen soppa onkin. Eli siellä ei voi näyttää heikkoutta, se on Kuitenkin semmoinen vanha, lähi viisaus ja tapa. Mutta että miten tämä koko vyyhti ratkaistaan, niin en minä näen, että siinä oikeastaan kyllä se pitää katsoa, jos Trumpista tulee presidentti, niin silloin voidaan jossakin edetä. Ei tämän nykyhallinnon aikana näytä olevan minkäänlaista tolkkua siinä hommassa. Niin kuin koko maailmakin on ihan sekaisin tällä hetkellä. Sitä kai kukaan voi kieltää. Ja jostakinhan se täytyy johtua. Ja kyllähän se niin on, että läntisen maailman johtaja on Yhdysvaltain presidentti. Ja jos ei siellä ole sellaista presidenttiä, joka osaa länttä johtaa, neuvotella ja tehdä sopimuksia, niin eihän mistään tule mitään. Eihän tämä painen onnistu neuvottelemaan eikä tekemään sopimuksia oikein mistään. Semmoista sen vaan on. Kaikkea hyvää teille. Tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukutellaan. Ja mietitään näitäkin asioita. Nämä on vaikeita, eikä näihin varmaan ole mitään simpsalampas pim ratkaisuja idä on aina ollut semmoinen kuohuva paikka. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Miettikää. Kiitos. Hei hei.